Näissä katusailutouhuissa on mukana myös tietysti paljon naisten joukkueita. Kahdessa lohkossa alkusarjaa pelattiin. Nibaskat on täällä sitten yhtenä ryhmänä mukana. Kati Kynnäs on näistä salibändikuvioista Kokkolasta kovastikin tuttu. Mitäkäs Kati, teillä pelit on täällä tänä vuonna mennyt? No vaihtelevasti, että on kerätty voittoja ja vähän tappioita ja tasureita. Me pyritään kaikkia tuloksia niin kuin haalimaan. Että nyt tuossa on pari voittoa napsahtanut, jännitetään, että päästäänkö jatkoon vai ei. Kuinka tärkeää teille on menestyä näissä katusählypeleissä vai onko tärkeämpää se, että ollaan mukana ja pidetään sitten tyttöjen kanssa hauskaa? Kyllä se mukanaolo on tärkeämpää ja pelikavereiden kanssa saa vähän tehdä tämmöistä hauskempaakin hommaa, niin se on tässä pääasia. Tehdään tietysti tässä talkoita kovasti tämän ohessa, että se ei niin aina iso asia, jos ei päästäkään jatkoon. Niin miten se on mahdollista mahduttaa samalle päivälle kaikkia näitä toimitsijahommia ja sitten samalla myös pelitouhuja, niin kuinka hankalaa se on aikataulua saada kohdille? No hirveä härdelli, että itse pelaan sekajoukkuessa ja naisten joukkuessa ja sitten käyn tuurailemassa, että kaikki pääsee syömään ja kahville ja muuta. Mutta se onnistuu, kun päätetään, että kaikki pääsee, niin se on semmoista, yhdessä halutaan tehdä hyvä tapahtuma, niin kyllä se järjestyy. Mutta vähän se on semmoista hässäkkää, mutta tämä kuuluu ollakin tämä päivä semmoinen. Mitenkäs, oletko koskaan harkinnut sitä, että tulisi pelkästään joko A pelaamaan tai B pelkästään niin kuin tekemään näitä talkoohommia? Itse asiassa ei ole tainnut vielä kertaakaan onnistua semmoinen, että kyllä tässä aina sitten, kun kaverit tekee töitä ja haluaa sitten olla apuna, että nytkin itseä ei ole velvoitettu oikeastaan talkoihin, mutta haluan auttaa, kun meillä tuolla joukkueen tytöt tekee, niin että kyllä se on ihan mukavaa se toimitseminenkin ja mukana olla tässä tapahtumassa. Mikä on sun naisellinen näkemys siitä, että minkä takia tämä katusähly on niin suosittua Kokkolassa? Täällä on aina hirveästi joukkueita mukana. Jaa, en mä tiedä oikeastaan. Se on tietysti tämmönen helppo tulla kaikkien mukaan, että meilläkin oli sekajoukkuessa mukana naisia, jotka ei ole ikinä pelannut salibändiä. Tästä on mukava aloittaa ja helppo. Tämä on semmoinen kiva yhdessä tehtävä juttu. No sä oot myös valmentajana noissa oikein salibänditouhuissa, niin minkälaisia ohjeita ennen pelin alkua sitten katusählyssä voit antaa? Vai pystyykö tässä jotain taktiikkaa oikeasti luomaan? Joo, kyllä siis taktiikkahan on tärkeä, että se on kaiken A ja O ja sillä mennään. Sitä en voi paljastaa tässä, se on aikaisemmin salainen resepti, millä me on joskus voitettukin tämä naisten puoli, mutta se on tärkeä osa tätä katusählyä, vaikka sitä ei niin vakavasti otettaisikaan. Lajit taitaa olla kuitenkin aika erilaisia, salibändi ja katusähly. No, toivotaan näin. Sen verran tuo pallo on pomppinut täällä, että jos se normikentällä pomppii yhtä paljon, niin sitten täytyy heittää kyllä hanskat tiskiin. Mitäs kuuluu sitten Nibakos naisille tällä hetkellä? Eli onko jo vähän niin kuin ensi kautta mietitty, harjoiteltu, mikä on tällä hetkellä meininki? Tuo on oikein hyvä meininki. Että viime vuonna tulin siihen vähän äkillisesti valmennuspuolelle, enkä pelannut itse ollenkaan. Pari vuotta on ollut vähän niin kuin vähemmän pelailupuolella ja sitten valmensin viime vuonna. Ja tänä vuonna sitten on tarkoitus pelaajavalmentajana olla yhdessä Rantala Johannan kanssa. Ja meillä on paljon tyttöjä mukana. Me treenataan vähän ehkä kovempaa mitä ennen ja paljon nuoria lupaavia pelaajia. Nyt on niin kuin semmoinen hyvä drive päällä ja tykätään tehdä. Ehkä ei olla vielä ihan niin kuin parhaimmillaan oleva joukkue, mutta tulevaisuudessa. Et nyt on määrä on hyvä niin kuin pelaajissa ja jotenkin virkistynyt tässä muutaman vuoden hiljaiselon jälkeen tämä joukkue selvästi. Kerro vielä päätteeksi, että kun syksy koittaa ja ne pelit alkaa siellä salibändissä, niin minkä takia kannattaisi lähteä sitten Nibakos naisia kannustamaan? No tietysti siellä näkee naisten pelissä huippusalibändiä ja ensi vuonna meillä on mielenkiintoista, että toinen paikallisseura SC Kokkola nousi kakkosdivariin, että meillä on kutkuttava nähdä, että minkälainen meidän yhteiset matsit tulee olemaan sitten sarjassa. Et se on kiva saada paikallisväriä mukaan ja et ne on, naisten pelaaminen on yleensäkin varmaan, siellä tapahtuu kaikenlaista, että se on ihan mukavaa seurattava verrattuna miehiin. Kiitoksia haastattelusta, onnea sitten tämän turnauksen loppuihin peleihin. Kiitos paljon.